Okei. Lähdetään nostamaan meidän verkkoja. Nyt on vaan semmonen ongelma, että mä halusin tälle puolelle mieluummin. Älä tee mitään, älä tee mitään. Airot ylös. Oho! Vittu, tässä on kaksi! Ui saatana, minkä kokosi ahveni. Ui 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 ui, nää on nostaa veneeseen. Kiire vilkka. Puikkari. Ui saatana, minkä kokosi. Kannatti lähteä nostamaan tämä. Toi joku puolen kilo, 700 grammaa. Jos nämmösiä on verkossa enemmänkin, niin meillä on hauska. Kato, siellä on lisää. Ja ei haittaa. Hyvän kokoinen ahve. Nyt sattuu verkko hyvään kohtaan. Meillä on 4 ahventa ja potkii lisää vielä. No, jää sinne. Mä nostan teitä ylös. Ui, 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 nyt on kuule Pietari kalasali. Saalista meillä. Kato! Kato! Ui, saatana! Joku sanoi, että täällä on ahveni. Ui, vittu, miten paljon! Me ollaan ostettu ihan oikeaan kohtaan tämän verkon kanssa. Tiedätkö mitä me tehdään? No. Me lähdetään rantaan perkaamaan verkko kohta. Täällä on lisää. Kato miten jumalauta mä osuin verkossa ihan oikeaan kohtaan. Jumalauta miten meillä on paisti. Ei jumalauta. Tää rupee tää verkko painamaan oikeesti. Vittu. Nyt mä oon kuule tyytyväinen. Siellä joo. Käsi väsy. Pikkuhiljaa täälläkin on. Missä? Soida vähän, soida vähän, soida vähän. Itsespäin, itsespäin. Soota minun itsespäin. Noi vittu, kun painava verkko meillä. Joo, rauha, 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 rauha. Pikku hauki. Me ollaan kato ihan päädyssä. Me ollaan ihan päädyssä. Oi saatana, saatana, saatana. Miten tämä on painava tämä? No nyt voin sanoa, että meillä on verkko täynnä. Missä? Se lähtee yleensä, ne käy ampiasta käy kattomassa, että ne jatkaa matkaa. Täällä on paino mulla sitten vielä. Missä se koho on sillä puolella? Ei mitään. Siinä on painotus lähemmäksi vaan. Nyt tää on olla siinä se. Älä tee mitään. Sä et usko tätä määrää. Ei me jää turhaa, kun me tapetaan nämä kalat tähän ja sitten me menetetään hyvä saali siinä jo. Nyt sun pitäisi ottaa tää paino sinne puolelle. Eli ota, otahan, mä heitän sulle tän koho. Päät sit kohosta vaan narut ylös. Pistä vaan se koho siihen maahan ja lähdet nostamaan siitä. Ei jumaan kautta. Meillä on ihan oikeasti ahventa. Shit happens.
jos joku kutsuu sitä kalasvaiheeksi. Mistä päästä me lähdetään tätä perkaa? Hiiri oli vaan siellä pakettiin tämä härpäke. Joo. Eli minä laitan tän tänne roikkumaan, niin se voi tästä sitä kohta. Tupas pitää tästä vaikka nyt alkuun, kun sä täältä päästän siitä sen yhden. Tää on päästä suljettuna nyt tuohon pikkasen kiekkoon. Kuha tuli lävitte. Arvoin sitä ikävät siellä tuli lävitte. Sinne sitten on oikein. Sitten pitää mennä tämän väliin sijusti. Sitten pitää peruuttaa pois sieltä. En puhua muuta, että mitä haukkana kustannus. Selkä.